Jaaha, tervetuloa takaisin seuraamaan Don't Starve ja mun onnetonta pelaustani. Ainakin mä olen niinku rehellinen tästä asiasta. Okei, mitä mä hain viimeksi? Varmaan kivi. Joo, mä hain kivi. Aivan. Kolmas päivä on meneillään. Niin juu, mä en oo ihan näin paljon täällä tutkinut. No, pentele, tutkitaan. Mä itse asiassa just tapoin yhden mun hahmoistani. Joten tää lähtee nyt vähän oudosta. Tuon mä en halua mennä, en missään perkeleen nimessä. Täällä kuuluu semmonen ääni, että tän kannattaa... Se ei juu, moi! Ton mä en ainakaan halua mennä, se on ihan selvä. Olenko mä joku suoalueen sisäpuolella vai? No ilmeisesti. No, voihan räkä juostaa takaisin sitten. Juu, tosiaan mä pelasin mun tokalla hahmollani ja mä selvisin mitä 17 päivää. Se oli vähän semmoista riahumista. Mut anyway. Katsotaan nyt sit millais mä tämän kanssa selviin. En yhtään sen paremmin, mut mehä. Mä en viitis ottaa noit mukaan, en ihan just nyt. Mitä tuolla oli? Oliks tää kans joku sun alue, mihin mä en tosiaan halunnut, joo. Mettää. No helkkari, mennään jostain tästä ylöspäin tai jotain, sama kai se on. Ehkä täältä löytyy vähän jotain parempaa. Mä en tosiaan haluaisi tehdä nuotioita mettää, mulla on vähän huonoa kokemusta. Koska joka... No tietysti kartta loppui sit just siihen. Koska joka kirotun kerta, kun mä laitan nuotion jonnekin, tommoseen kohtaan, niin joka hemmetin kerta, siis tämmöseen kohtaan laitan nuotion, niin joka ikinen kerta mä poltan koko hemmetin mettä. No tietysti se helpottaisi, jos mä laittais 400 kuutiot puuta palamaan kertaheitolla. Mut sit taas mitä hauskaa siinä sit olisi, jos en mä polttais koko mettää. Mm-hmm, that's the whole point. Burn in everything. No, tietysti mut meni kirves rikki. Ei se mitä onneksi näitä fiskarssikirveet saa niinku tollain lennossa tehtyä lisää. Mikä tarkoittaa sitä, että mä tarvin... se käytti flinttiä eikä kiveä. Mä muistin pikkasen vaan väärin. Tietysti täällä olisi helppoa, kun me voitais vaan elää pelkillä jänöjusseilla täällä. Tässä mä voisin mennä takaisin tänne. Mut sit taas, niin kuin Erkki Kurkku sanoikin jo kommenteissa, että kun tuonne menee, jos tulee keskiyötä ja kaikkea muuta paskaa, niin sit mua sattuu. Mut sit taas muistaakseni se oli DLCs, ja mulla ei oo sitä DLC. Se on hyvä, kun muista tosi tarkasti kaikki aina. Mhm. Mennään nyt katsomaan, onks niitä nyt vielä mitään kasvanut. Hei, tosi. On. Ja kyllä mulla on hyvin paha tapa paistaa kaikki mun juttuni aina heti kerralla. Koska miksei. Kerätäis nyt niitä marjoja, että voidaan elää pidempään, ettei kuolla nälkään. En mä tiedä. Tuo vaan tuli jostain. Yrittäkää kestää. Sillä lailla olisi kyllä todella helppoa, kun tuollakin noita nasuja liikkuu tässä näin. Siinä olisi semmoista helppoa ruokaa. Nasua vähän kirveellä silmien väliin ja se on siinä. Jes, mä en edes yrit ottaa tota kiinni, kun mä tiedän millain se päättyy. Se päättyy sillä, että mä juoksen kirveen kanssa ympäri kylää ja se pääsee... Aha, toinen! Mä en koskaan nähnyt niitä kahta samaa aikaa. Oh well. Jaha. Tuli vissiin ehto. Porukka vaan katos. Oh well. Tässä oli vesivälis.
No oli kai. Periaatteessa tää on todella hyvä paikka. Mutta jos sun tutki, löytyykö tää mettän täältä päästä jotain mielenkiintoista. Nyt kun meillä ei ole mitään niin sanottu, täältä ei löytynyt mitään mielenkiintoista. Tää on vaan tämmönen saareke, eiks olekin? On just nimenomaan. Noihin sieniin mä en koske. Mulla on hyvin paha tapa syödä vääriä sieniä. Sitten mä kuljen aina pienissä sienissä, eli siis mä tapan itteni niillä. Yleensä siinä käy niin, kun mä en koskaan jaksa muistaa, mitä ne sienet tekee. Paitsi jos mä pelaan yksinä, enkä mä äänit, niin mä yleensä kattelen vähän wikistä sillä lait. Ahaa, nyt tuota ei kannata popsia. Mut kun mä pelaan ja äänitän, niin mä en tosiaan rupea avaa wikiä kesken kaiken. En todellakaan. Tämähän menisi siihen, että mä seisosin paikallaan koko ajan kattelisin wikiä sillä lailla, että pois mä oon kattonut sen verran, että mä tsekkaan karttaa. Mut zompoi onkin kyllä sit semmonen, että jos et saa kato karttaa ja jos et sä tiesi kartasta mitään, niin sä olet hukassa, sä olet niin hukassa. Täällä mä oon käynyt, juu. Tai siis olen kai mä täällä käynyt. Mutta, olenko mä käynyt... Tuo näyttää vähän siltä, että se ei välttämättä jatku kauhean pitkälle. Käydään nyt tutkimusmatkalla. Täällä on kyllä noita rusakokoloja, mitkä auttais mun elämistäni ihan hitsisti. No. Mietitään. Mä en... Pystyks mä polttaa ton? En. Paskapeli. Pistän vielä pari. Mä luulen, että toi varmaan riittää. Jes. Riittää läpi yön. Okei, katsotaas. Turhaa tässä nyt ruvet ittees pitää näläs, niin mä tarvitaan... Noist mä saan HP:t muistaakseni takaisin. Syöräs noit borkkanoita tosta pois. Oho, niin. Kato, iso mies ja taas jaksaa painaa. Sieltä saa noit food. Elikkä ruokaa tonne vähän sivumpaan. Nonne. Sitten ventataan hetkisen. Päivä loppuu. Lopus nyt. Mä voisin tietysti ottaa soihdun ja juosta täällä eteen takaisin, mutta mä en oikein välitä juosta soihdun kanssa. Mä heitän vaan huiluun kesken kaiken. Niin, voin mä voi polttaa itteeni, vai voinko? En. Sitäkin pitäisi kokeilla. Noni, tule aamu. Noni. Vaihdu. Jes, 4. päivä lähtee. Tadaa! Eli sisään. Väärä nappi. Tuossa. Mennään alaspäin. Chirp. Niin juut, että kuuluu peliääni. Kumminkin lintulaulo, mä lauloin perässä. Mä tiedän, että mun kommentointini on tänään vähän hyvin tylsää. Se johtuu ihan siitä, kello, kun mä äänitän tätä, niin kello on 2:45 yöllä. Ja tuo... Hei, tää olisi paskaa. Kyllä. Tämä peli pyörii tämän paskan ympärillä. No, jos sä haluut niinku te... No, vähän niinku farmeita ja niin edelleen, niin sä tarvit kakkaa. Hei, mä löysin kiviini vihdoin. Hui. Jes. Kirves pois ja... Nyt pelataan... Voi. Ai, hyvä. Mä pystyn vielä tekemään. Mä ajattelin, että jos mä pystyn tekemään, niin sit jollain huono päivä. Tää meni vähän Minecraftiks, mut minkä teet. Eli... Noit mä en vielä ota. Tuolla oli ylhäällä oli vielä joku kivi. Mä yritän katsoa semmoista, missä olisi vähän kultaa. Me saadaan tehtyä se... Mikä Science Machine se nyt oli?
Joo, tosiaan kello on paljon ja mä en niinku, mä oon vähän poikki, mutta mä yritän tehdä näitä, että mä saan jotain uloskin joskus. Koska YouTubessa vaaditaan sellaista, että aivan sama kuinka väsynyt sä olet, niin kyllä sä nyt yhden vitun videon pystyt vielä tekemään. YouTube on niin julma. Näillä nyt sanoa, että tätä jatkuu saatana maailman loppuun saakka. No kirjaimesti se jatkuu maailman loppuun saakka, siihen se maailma loppukin. Sitten se todennäköisesti kiertää tuolta, no mä otan nyt vielä selvää mihin tää menee. Koska mä tykkään henkilökohtaisesti, jos mä teen peissin, niin mä tykkään tehdä se tämmöisellä alueella. A, tän on helppo löytää, B, täällä on rusakoita. Eli siis ruokaa. Tuossakin meni äsken tää pieni paistos. Paisti, eikä paistos. Anteeksi. Kukkasi mä en nyt kerää, mä keräsin, kun mulla taas joku kauhea paniikki meneelläs, kun mä oon tulos hulluksi, mä kerään sit vasta. Eli siis... tää menee sen... Jos tän nyt ottaa, tää tulee se jalanjälki. Sitten mä seuraan jalanjälkiä ja mulla ei nyt mitään aset, millä mä tapasen mörön. Niin mä en seuraa tossa toinen. Mutta... Me tultiin nyt ihan... uudella alueella ainakin osittain. Otetaan tosta Maria Föliä. Mä haluaisin kyllä niinku löytää... Onko se niinku mitenkään mahdollista löytää enempää kiviä? Täytyisi löytää semmonen kallioalue. Tai semmonen kivikko. Ei. Mä en oo koskemassa tohon. Okei, täällä ei ollut ainakaan yhtään mitään, mikä olisi auttanut mua mitenkään. Paitsi se, että täällä on russakoit ihan kauheat määrät, eli mun täytyy suoraan tekee sit vähän niinku ansoja ja kaikkea muut semmoista miellyttävää. No, en mä sano, että ansoja tekeminen on miellyttävää, mutta jotain kumminkin ruvet tekemään. Mut se, että mä haluaisin löytää nyt se puuttuvan, mikä toi ääni on, kuulostaa vasemmalta kuin radio. Ampia spesiivaa. Kuulosti mun kuulokkeis vähän semmoselta hyvin erikoiselta. En tiedä minkä takia. Katsotaan taas välillä missä me ollaan. Me ollaan hukas. No ei se mitään, tutkitaan karttaa ja sit viimitteeksi mietitään vasta, että mihin jäädään. Koska miksei. Mä en halua tonne päin. Ei sinne päin, ei tosiaankaan. Voi pojat, kun tätä ei ole yhtään tätä ruohikkoaluetta täällä tai mitään. Tää on loppujen lopuksi aika sadistisen kokonen. Eli siis, täytyy lähteä sit ylöspäin. Hei! Köyttä. Mihin köyttä tarvittiin? Täytyy katsoa, mihin sitä tarvittiin. Mä en muista enää. Mä olin ennen semmonen kävelevä Wikipedia. Mä muistin Minecraftissakin kaiken ulkoa, millä kaikki tehtiin. Ja jne, jne. Nyt mä en muista. Hyvä, kun tiedän, millä PC ne laitan päällä. No. Okei, no kyllä mä nyt tiedän vähän enemmän, mutta kumminkin. Anyway. Mä mietin, että... Me voitaisiin jäädä ton luokse, eli tää. Söpö.
Se on vähän niinku... Joo, se on vähän epäilyttävä. Teenpä kumminkin notskin tähän. Ne nyt tulee liian pimmeet. Mun tuurilla mä sytytän to kuopa palamaan, niin hyvä juttu. Juu, vois seuraavassa jaksossa. Mä voisin hypätä tohon, katsoa mihin se menee. Kun mielestäni mä en oo käyttänyt sitä. En. Mä hyppään ja katon mihin se menee, jos vaikka heittäis mun semmoseen paikkaan, missä olisi kallio. Niin sais se Science Machineen kerättyä ne kamppeet. Sehän vaatii jotain. Ai, se vaatii vaan yhden. Mä oon vähän idiootti. Miks ette sanonut mulle? Te helvetin YouTuberit. Miksei teistä ketään sanonut mulle, että mä voin jo tehdä sen? Mä oon juossut perkele ympäri maita ja mantuja ja ketään ei saatana sanonut. Te ootte ilkeitä. Ketään ei edes jättänyt kommenttia siitä. Varmaan johtuen ihan siitä, että... ketä olisi tietänyt jättää siitä kommentin, mut kumminkin. No, okei, eli... No, hyvä juttu. Nyt me saadaan toi Science Machine tehty, mikä on jo... lepueno. Tai jotain. Ja toi... Mä jatkan tätä sen verran, että mä teen... tää peissin ja nämä. Voin se syödä noin ihan vaan, koska mä voin... Mitä ne tekee? En tee yhtään mitään. Syödään sun kumminkin tuolta ennen, kun me tehdään temput ja kuollaan. Älkää aina loppu. Okei, eli... Seuraavalla kerralla me jatketaan tästä. Mä teen tähän Science Machineen ja... Sit mä teen... Enpäs teekään, koska muuta loppu äskettäin ne perhanan kivet taas. No. Voihan räkä. No. Science Machine näkyy tosa, niin me käydään hakemassa tuolta kiviä seuraava kerras. Me tullaan takaisin, me tehdään tähän kohtaan semmonen toimiva base. Kyllä. Eli, kiitos kun katsoitte. Ja mä, no, teen taas muutama video, kun mä kerkeen jaksaa ja viitti. Eli siis heti kun mä oon nää uploadannut, mulla on tässä joku 8 tai 7, mitä mun täytyy uploadata. Mä uploadaan ne, niin mä teen näitä lisää, että pysykää kanavalla. Se on moro.